Paitsin verkkokaupasta löytyy aiheita vavan rakentamiseen, eli jos sä haluat pilkkivavan tehdä itse, niin sieltä löytyy. Tässä on kahden eri mittaista, tää lyhempi on 60 senttiä, pidempi on metrin. Ja sitten näistä vielä tää vihreä on jäykempi, eli ehkä hauen kuhan pilkintää ja sitten kirjolohelle ahvenelle voisi olla tää oranssi. Ja nämä sopii semmoiseen tasuripilkintään ja sitten ehkä venepilkintään voisi kuvitella, että nämä pidemmät. Tai sitten jos katkaisee tämän puolivälistä, niin siitä saa tehtyä sitten kaksi vapaana yhdestä. Ja sitten sieltä löytyy kelakiinnikkeet, eli nämä pikakiinnikkeet, missä on ihan nämä, mitkä tulee siihen kahvaan. Ja näillä kiilataan se kela siihen väliin, niin se voi vaikka nippusiteillä vahvistaa. Sitten sieltä löytyy kärkirenkaita ja niitä vapaarenkaita siihen väliin. Elikkä tämä menee siihen aihion päähän. Ja sitten sieltä löytyy erinkokoisia näitä välirenkaita. Mä laitan linkit tuohon videoon alle ja mä teen omalle kanavalle nyt jossakin vaiheessa rakenteluvideon. Tehdään kaksi eri vapaa, elikkä tehdään nyt vaikka näistä pilkivapaat. Ja se tulee omalle kanavalle jossakin vaiheessa. Silloin te teette itse videota, on tehnyt joulukuun aikana. Ja voidaan tällekin puolelle tehdä sitten talven mittaan. Lisäksi sieltä löytyy aihioita, jos haluat rakentaa kevennetyn tasapainopilkin. Siellä on kahta eri mallia. Ja tämän näköiset pilkit löytyy. Ja tässä ei tarvi muuta kuin miten minä lähtisin tekemään, niin mä ehkä ottaisin nämä teipit pois. Tai no ei välttämättä tarvi ottaa, kastaa tinnerissä tämän, siitä lähtee kaikki epäpuhtaudet. Ja sitten se riittää, että alat maalaamaan sen, annat kuivua. Ja muutama lakkaus, niin se on valmis. Sen enempää ei tarvitse tehdä. Eli nämä löytyy myös paitsi verkkokaupasta, ja tästäkin mä laitan linkin video alle. Ja näiden maalauksesta tulee mun omalle kanavalle jossakin vaiheessa videota. Ja voidaan tietenkin tällekin puolen tehdä, mutta sinne tehdään nyt ainakin joulukuun alussa. Ja sitten sieltä löytyy uintilevyä, ja mitähän muuta siellä oli. Se valikoima laajenee ja kasvaa pikkuhiljaa siitä. Mut käy vilkaseen linkeistä. Palataan ensi kerralla. Hei! Ja se yksi arvonta päättyi tähän. Tässä oli se tasurirasiavideo, minkä mä julkaisin. Oliko nyt perjantai vai lauantai? Nyt kun tämä video julkaistaan, mitä sä just katot, niin arvotaan tämä rasien voittaja tässä. Nostaa ensin kaikki kommentit näkyville. 197 kommenttia. Joo, siinä on kaikki. Sitten mä pyyhin vähän ylhäältä alas. Ja sitten toiseen suuntaan. Joko riittää? No nyt se lähti taas. Lähti poistua. Eiköhän se nyt ole riittävän sekaisin. Häh. Tuossa on voittaja. Arvonnassa mukana. Ottaisin tänä talvena isän kanssa pilkille mukaan. Ite plus 30 ja isä eläkeiässä. Siinä on voittaja. Nimbers. Mä laitan tänne, kirjoitan tuon, että voitit arvonnassa. Arvonnan voitto meni sinne. Kyseinen henkilö nyt tietää, että on voittanut. Sille todennäköisesti tulee ilmoitus. YouTubessa on hankala tämä, kun mä en voi suoraan kyseiselle henkilölle laittaa viestiä, niin pitäisi pyrkiä tekemään arvonnat Instagramin puolella. Mutta tehdään nyt YouTubessa ne vielä. Siinä oli tämän videon arvonta. Ei mitään, mä lähden editoimaan tätä videota. Kiitoksia. Palataan ensi kerralla. Moi moi.